Tässä on mennyt asiat vähän mutkikkaaksi nyt, kun jouduin koronatesteihin eikä tulokset vielä tullut. Maanantaina alkaa sähköiset kirjoitukset tai oikeastaan perustaminen, mutta kun ei ole tuloksia vielä saanut, niin toivottavasti se nyt tulee sitten viikonlopun aikana. Jos ei tule, niin täytyy nyt katsoa sitten mitä tuossa tehdään, mutta se on asia erikseen. Nyt olisi remotein tämä no, mihin se joutuu? Mihin ihmiseen mä se hukkasin jo? Jaha, joo. Se onkin se onkin takin taskussa. Joo, täytyy pahakki. Niin joo, se jäi sen takia, kun mun piti laitoin sen, maanantaina olin töissä ja mä laitoin sen illalla sitten takin taskuun. Et jos mä käyn hakemassa tämmöstä sopivaa pientä pulttia. Mutta maanantai tiistain välisenä yönä tuli vähän heikko olo ja heräsin siihen. Siitä sitten joutui sinne koronatesteihin, mutta en mä sitten voinut mennäkään hakemaan pulttia. Se jäi nyt sitten se ehjamalli jäikin nyt sitten takitaskuun. Täytyykin hakea se sieltä, että pystyn, mullahan on jo... Löysin, tää on milliset kierre, niin tämä sopii. Mä vaan katkaisen tämän ja laitan tähän kierreosan, ehjän kierreosan sitten jatkoksi ja saadaan hitsaan siihen siis tuollaisen pätkän. Näistä saa kyllä ihan hyvin, että täytyy vaan saada toi sauma olen sitten virheetön ja suora. Niin tästä saadaan sitten virityshän tää, mutta nämä yleensä toimii ihan hyvin. Ei tarvitse hampaatirvessä kääntää kiinni, että se pitää kyllä sen verran varmasti, että... Mutta mun täytyy hakea se toinen pätkä, mikä oli se ehjä, niin malliksi tuohon pituuteen sitten. Niin. Nyt se siellähän se oli takin taskussa. Elikkä tuon verran täytyisi kierrettä saada tuohon. Lisää tuohon katkenneeseen. Nyt siinä on kunnon räkälimppi. Kyllä se suli todennäköisesti sinne keskellekin, mutta nyt täytyy sitten liijat saada pois ja todennäköisesti pikkusen suoristaa. Tämä antaa nyt jäähtyä vähän aikaa ja sitten ruveta mirklaamaan liikoja pois. Thank you.
Siitähän tuli jopa suora. Nyt olisi sitten tuo moottori kasattu. Mä laitoin semmoisella väliaikaisruuveilla kiinni sen. Jos siellä on vielä jotain pielessä, niin on helppo purkaa. Tuo kuuluu olemaan niiteillä, kun tuonne ei vahu mutterit tuonne tulipellin ja tuon moottorin väliin. Niin laitan se sitten niiteillä kiinni, jos se nyt toimii. Riittää, kun se yleensäkin toimii, mutta olisi hyvä, jos se palautussysteemikin toimisi ihan täydellisesti. Mä nyt oikein tiedä, osaako tässä katsoa sitä. Ainakin se pyörii. Tuossa on normaali nopeus. Tuossa on nopeampi. Tässä on jotain, mitä mä en vielä oikein hoksaa. Kyllä se niin kuin palautuu, mutta palautuuko se oikealla lailla? Tässä on jotain semmoista, mitä mä en nyt oikein tajua, mutta sehän pitäisi palautua niin kuin sitten ikään kuin kahteen kertaan, eli ensin perusasentoon ja sitten kun virrat otetaan tai siis virta otetaan tuolta pyyhkiltä pois, niin se pitäisi palautua niin kuin siihen perusasentoon. No niin, katsotaan vielä, toi korvetessahan on ihan samanlainen systeemi toteutettu, tietysti teknisesti vähän eri tavalla, mutta periaate on sama.
Siinä on niinku kaksi tavallaan kaksi lepoasentoa. Korpitässä on tuo tihkukytkin, eli sitten väliajaksi se jää tuohon niin puolivalmiiksi ja sitten se pyyhkäisee ja menee takaisin taas vähäksi aikaa lepotilaa ja taas pyyhkäisee. Jos se sammutetaan kokonaan, niin sitten se menee tuonne piiloon lopultakin. Nyt musta tuntuu, että tässä remotessa se ei vieläkään toimi. Täytyisi nyt opetella ymmärtää, mikä on se toinen. Ihan niin kuin sitä nyt jäisi jotain vielä puuttumaan. Millä tavalla se pitäisi. Et se jää nyt varmaan vaan tuohon ensimmäiseen lepoasentoon. Joo, täytyy huomenna jatkaa. Yleensä se nyt kuitenkin toimii, että ei ainakaan huonommaksi mennyt. Se pultin teko niin näyttää niin kuin se sujuisi hyvin, mutta eihän se suju. Ja pari pikku juttua. Tehdään niistä pieni kooste tähän loppuun. Peivetetään onkin messinkiä kokonaan. Tämähän onkin alumiini. Voi voi. Thank you.